Hei juu, moro vaan kaikille, tässä on Makke. Tänään pelataan Minecraftia, mutta tietyllä modilla. Tällä yhdellä modilla. Tämä on ihan älyttömän hyvä. Jep, onneksi ei niin paljon lagita kuin odotetussa oli. Jep, eli mennes alle nollalle, mutta ei näköjään mene. Mitä? Tuolla on toi sininen. Mitä? Nyt tälleen hienosti, tälleen hieno unffuliike. No. Okei. Juhe, noi häiritsee mua oikeesti. Mä en halua, että noita tappauta. Kannattaa katoa. Nyt sä voit kiipeä puuta pitkin. Oi, kiipeä puita pitkin. Aika magee modi. Tätä kannattaa käyttää, suosittelen. Oikeesti ihan pro-modi. Oikeesti ihan pro. Ja älkää välttäkö noista tausta-äänistä mennä. No niin, hei moro vaan, täällä takaisin on. No niin. Ja tää on Hackmine. Ei tää mikään häksätty on, vaan tää nimi on Hackmine. Joku mulle sanoi tossa hiljaa nytten. Yksi kaveri sanoi, että tässä pystyy muka kiipeilemään seiniä pitkin ja en usko. Mitä mä sanoin? Ei pysty kiipeä mitään. Puita pitkin. No, ois voinut heti sanoa. Oi, tää näyttää. Ei tietenkään saa puuhakulla. Hetkinen. Op. Siinä on. Hetkinen. Höm. Tosta. Tää pitää oppia aika pelaamaan. Hackmine, eli sitten on tosi pro. Nyt mä tarvitan ton tommosen crafting tablen. Toi tohon. Ja nyt se ois kuulunut kenelle. Jep. Ja suosittelen tätä kaikille. Tää on tosi hyvä modi. Oikeesti. Jos mä katsoin tätä yhden kerran. Voila. Tää oli mun lemppaa. Yksi niistä ainakin. Ja Jokuboksi oikeastaan. Niin se on mun lemppaa oikeastaan Jokubox. Joku työ niin mua. Oi, no niin. No niin, hei nyt mä voisin oikeastaan laittaa tän. Älä tappaaks toi lammas mukaan? Yrittää. Ai. Mä laitan nyt mä laitan Iishille mennä. Mä en oo ennen pelannut tätä. Jep, joten tässä voi vähän outoa tulla. Kun mä en ikinä pelannut tätä ennen. En ikinä. Hetkinen, pystytkö sä hakkaa kivihakuulle? Oi! Sen takia tän tässä on vaan. Mikä sä oot? Nyt pakone äkkiä! Mikä sä oot? Ei toi jos mulla on. Mikä sä oot? Mä en haluu kuolla teille. No, lagista pelailua. Jep. Sinä tuuba, Jaska kuole. Minä tuuba, Jaska kuole. Kuole sinä. What? Are? No niin, se oli pikkubuki, no niin. Ei mitään haittaa mua. Oh. Okei, mä on myrkytys. Tän takia tätä ei kannata pitää millään vaikeusolmina. Tässä saa heti kuonoa. Tässä on oikeesti ihan heti kuonoon. Hei, mutta sänkykin voitais tehdä yhtä mustamasta sänky. No niin. Op. Pitää uhrata lampaalle mun miakka näköjään. Ei varmaan. En varmana Oi. Näin. Hetki, ai siinä on lammas. Sheep. Yksi vuuli. Jep. Ja ei unohdeta pelkkää mineä, totta kai. Tää vaan tuli tälleen niinku lisäjuttuna, niinku että uusi. Ja tää on se tosi hyvä modi. Siis älyttömän hyvä.
Ketä niistä on Jos te yhtään Pavlovia tiedät. mätäneluoja? Hetkinen. Voiko ottaa ton kartan sille isommaksi? Joo, en mä tiedä mistä, mutta nyt tulee pimeä. Kokeillaan vaihtaa vaikutusta Suomena. Tästä jo oikeesti. Tästä tulee joka paikassa turpaan oikeesti. Sori. Oliko se sun Pavlov? Slimeja. Tuupas tänne. Appa. Onks? No, kenen Riikkares toi on? Joo, kavetumen. Ok. Siistiä kavetumen yrität muoppia. Siistiä jätkä yrittää muoppia. Ottakaa mun pallit uudesti. Lisää slimeja. Tuu tänne vaan. Ja jogboxia tulee, paitsi että saattaa lakata saman verran kuin tämä, mutta sit kun creeper-päitä. Olen myrkyssä. Olen myrkyttynyt pahan kerran. Sinä olet Skorpioni. Mä en halua. No oikeesti joka paikassa hyökkäämässä on kaikki sun kimppu oikeesti. Sen takia tää ei ole kauhean kivaa, mutta tässä on hauska rakennella, kun voi tehdä kaikkea. Niin kun tässä voi tehdä obsidian-varusteita, se on hauska. Niin kuin mä sanoisin yhdessä osassa sitä obsidian-varusteita. Vittu, mä en oo yhtään ottanut selvää vielä tässä kaikista. Oi, mutta tää punainen oikeesti näyttää ihan epäilyttävältä. Sä tässä seuraa sitä paikkaa. Jep, lista. Ei voi jättää tulla valta A. Jep, mä taas vähän jäädyin toivottavasti. Porsaita. Niitä voi käyttää elkkeen lisää. Tässä on Voiko saako noita possut mitään lihaa? Mistä sitä voi ikinä tietää? Ei tolta ainakaan sano mitään. Oikeesti. Mä sain support-juggerin auton. Tää on ihan pro tää modi. Mä voin kyllä auttaa teitä kohtaan. Siellä. Eli jos te haluatte mennä valtaan jotain, niin sanokaa. Kuole sinä, possu. Varokaa, tuu tullaan. Onks tää aito vesipuki pelkästään? Jep. Woppankaan. Hei, mut täältä on hyvin cobblestone. Ei voida niitä leikkaa! Hei, älkää oikeesti välittää, kun ton ihme yhden hompelin tuossa huutelee tuossa ihan kaikkea oikeesti. Mä haluan, että se häiritsisi tätä näiden videoiden tekemistä. Sen pitää koko ajan käydä sitä juttuja. No niin, täältä takaisin ja... Niin, että makko pitää... Hetkinen, onks mulla täällä mitään? Tuolla on joku tommonen jakka, täällä ei mitään. No. Jep, mä taas jäädyin vähän. Joo, mutta se on eka tää. Nyt on